siellä niitä on vieressä, niin ei näytä niin kuin miltään toistensa. Joo, se on tosi kiva. On valmiita. Sitten se on kauhean turistirysä, mutta ei se oikein. Sitä jännittää sitä tilannetta, että jos joutuu puhumaan, niin kyllä sitä on aika omissa oloissaan silloin ja vähän sanainen. Töissä tietenkin, kun tapaa ihmisiä ja puhuu puhelimessa, niin jännittää niitä tilanteita, kun tietää, että ääni temppuilee, niin välillä niin ei uskalla soittaa puhelimella ja pelkää, että mitä sieltä suusta tulee ulos. Aaviso Pauliina Heng. Pauliina Heng sairastaa neurologista puhesairautta, spasmoodista dysfoniaa, jossa äänihuulten kiristyminen vaikeuttaa puhumista. Viikonloppuna mä järjestän sen näytön. Selvä. Kiitoksia. Hei hei. Tietyt henkilöt välillä kehottaa, että rentoudu ja relaa, että älä stressaa niin paljon, että kyllä se siitä, mutta ei ne kyllä ole ainakaan mua auttaneet. Tuolla on Lasse. Hän on 5-vuotias. On lauantai-aamujan koko Lassen perhe on kotona. Äiti, isä, Lasse itse, pikkusisko Liisa ja heidän koiransa Pahus. Eli tässä kuuluu aika tämmöiset spasmodisen äänihäiriön tyypilliset piirteet, eli se, että se ääni katkeilee ja se pätkii, se on semmoinen tiukka ja kireä. Hän odottelee, että Nikke soittaisi ovikelloa. Kuulen aika hurjiakin tarinoita siitä, kuinka ihmiset on vetäytynyt sosiaalisista tilanteista ja kuinka ne on muuttunut niin kuin kynnykseksi, mitä ne ei aikaisemmin olleet kenties. Ja ihmiset eristäytyy ja siinä on todella niin kuin sosiaalinen haitta on suuri. Ja se ahdistus, mikä usein heillä on, niin se on ihan käsin kosketeltava. Pauliina löysi oikean diagnoosin parissa kuukaudessa, mutta kaikki samasta sairaudesta kärsivät eivät valitettavasti ole yhtä onnekkaita. Terveyskeskus, sieltä sitten astma- ja allergialääkärit, ei löytynyt mitään. Sen jälkeen niin tuli vuoro jo neurologista, välillä pasitettiin psykiatrille, että hullua se on. Niin puuterapeuteilla kuin voice-massagesissa ja erilaisilla vesipiipuilla ja öljyillä ja terapeuttien luona ja joka paikassa on niin kuin haettu ratkaisua tähän. Ja siinä meni tosiaan 4-5 vuotta. Totta kai sitä pelästyy, että onko siellä jotain pahempaa siellä kurkussa, syöpää tai jotain. Niin sitten huokaisee helpotuksessa, kun tästä oli todella suuri apu. Ja sitten sekin, että täällä on tämä porukka, jonka kanssa jutellaan, niin se on aika iso tuki myöskin, että ei ole yksin niin kuin tällaisen käsittämättömän asian kanssa. Spasmodista dysfoniaa hoidetaan äänihuuliin annettavalla botox-ruiskeella, joka laukaisee äänihuulten kramppia. Ja siellä on nyt sitten lihastoimintaa. Koska tämä on näin harvinainen, niin lääkärit ei tunnista tätä ja edelleenkin käy niin, että valitettavan pitkiä aikoja kuluu siitä ongelman alusta siihen, että päästään näihin kuitenkin yleensä tehokkaisiin hoitoihin. Ja taas tähän keljuun asentoon selälleen. Aikaisempina aikoinahan hyvin usein ajateltiin, että se johtuu milloin mistäkin ahdistuksesta tai masentuneisuudesta ja niin edelleen. Mutta että nyt tiedetään se, että se on vähän toisinpäin siis, että koska tämä on hyvin invalidisoiva ongelma, niin ihmiset herkästi sitten masentuu ja vetäytyy kontakteista. Että kyllä se nykykäsityksen mukaan on ihan tässä itse hermojärjestelmässä oleva vika. Kyse on liikehäiriöihin kuuluvasta toiminnanhäiriöstä tai sairaudesta. Ja tavallisin liikehäiriö on, ihmisillä on vapina. Nämä ihmiset ymmärtää puheen ja osaa puhua, mutta se puheen motoriikka aivojen etuosien alueella säädelty alue ei toimi automaattisesti. Kun se pitäisi pystyä hienosäätämään sitä liikettä, niin se tapahtuu esimerkiksi massaliikkeenä kramppina. Mutta ethän se tupakka. En enkä juo, enkä se on makeis. Ei nauhoita. Nyt saat tunnustaa. Käy siinä sitten. Jonkun verran harmia on siitä, että potilaat käheytyy sen pistoksen jälkeen. Se käheys voi joskus olla ihan viikkoikin kestävä. Siis eli se ääni menee ikään kuin toiseen suuntaan, että kun se on ensin ollut tämmöinen, ja sitten se yhtäkkiä tulee tämmöinen. Ja silloin sitä on tietysti varsinkin taustamelussa ja noin niin hankala käyttää. Paini vähän.
Mihin me lähettäisiin? Nyt on kulunut kuukausi siitä, kun mä oon saanut sen piikin ja selvästi mulla ääni kulkee ihan täydellisesti, että se ei pätki, mutta se on vähän käheä vielä. Sitten kun sen lääkkeen sivuvaikutukset on ohi, niin sitten kaikki palautuu ihan normaaliksi ja sitten todella unohtaa tämän häiriön. Että se kestää vaihtelevasti, mutta ehkä 4 kuukautta ja sitten alkaa vähän töksähdellä jo ja sitten mä varmaan sinnittelen 6 kuukautta ja sitten otan sen seuraavan piikin. Eetu menee pihalle. Siellä on paljon nähtävää. Mehiläinen pörisee ja aurinkokin lämmittää. Pystytkö sä kääntämään se huumoriksi, että sä olet nuori kaunis nainen, joka käyttää botoksia säännöllisesti? Nimenomaan ja varsinkin huuliin laitan botoksia säännöllisesti, tosin äänihuuliin. Ja kyllä siitä on vitsailtu aika paljon ja ei haittaisi, jos se piikki menisi vähän ohi vaikka silmäkulmiin ja otsaa ja muualle. Ei vaineskaan. Sitten se meni nukkumaan ja kirja loppui. Kirja loppui siihen.